mestari, onko kuulolla? Kaikki kuuluu. Vetäis taas peli nopeasti paketti. Mimmonen jäkispeli tää oli? Tasainen, hyvä keskiviikkopeliksi. Oli oikeesti, mä oon ihan täysin samaa mieltä. Ja jopa vähän niinku yllätyin. Mä mietin vaan tota, että peli tuolla tosi paljon tappioita alla, niin ton heidän tämän päivän esityksen perusteella sitä aika vaikea kuvitella. No joo, että oli kyllä ihan eri joukkoja, mitä Heinolassa silloin, kun pelattiin. Että oli hyvä peli. Sun oma peli näytti ainakin tänne erittäin hyvältä, varsinkin tuo kolmas erä. Miltä Mikke Levon tekeminen tuntui? No, ihan hyvältä nyt, mutta voisi sitä nyt paremminkin pelata. Ja ei nyt ollut ihan semmoinen omasta mielestä niin hyvä peli, mitä nyt aiemmin mennyt. Että ihan ok. Otetaan esiin tuosta tänään debytoinut Kaijomaa. Kysin näkyy, että on todellisesta ammattimiehestä kyse. Meillä on pitkä pelitauko ja sit sä tuut sisään mestistasolle kuitenkin ja noin varmasti ja noinkin hyvin. Niin millainen ajan sieltä tuli? No en mä nyt tässä mitään nuoleskele, mutta kyllä tuolla kokemuksella ja tuolla liuulla niin voi pelata näköjään ihan mitä sarjaa, vaan oot sitten huilannut vuoden tai kolme, niin vähän niin kuin ihan käsittämättä. No, mykistävä, mutta tota noin, niin Mikke Levo, kiitos kommenteista, mä päästään ajan koppiin. Ole hyvä. Kiitos. Moi.